Tässä Google Keep-vinkki. Olen nyt omassa sähköpostissani, vähän tämmöisessä näkymässä, missä ei näy mitään. Ja tuo vohvelivalikko tuolta. Lähdetään etsimään Google Keepia. Sen voi myöskin googlata, että Google Keep. Ja löytyy, ei ehkä ole niin kuin ihan tässä perusvalikossa, niin tämmöinen keltainen lappu, missä on lampun kuvake. Ja nyt sitten tämä Google Keep-vinkki opastaa, että miten saat mistä tahansa kuvasta tekstit talteen. Eli nyt niin tehdään tee uusi muistiinpano, uusi kuvallinen muistiinpano. Ja nyt tuolta mun koneelta nappaan tuollaisen kuvan tuohon. Ja nyt niin kun se, että mä saisin tästä kuvasta nuo tekstit niin talteen, niin pikkusen semmoisen jännän mutkan takana on se, että saan ne tekstit sieltä. Eli täällä on tämmöinen 3 pientä pistettä lisää ja siellä on sitten kopioi kuvan teksti. Nappaan siitä ja kuvan teksti on nytten kopioitu. Eli kun mä tätä muistiinpanoa alan rullata eteenpäin, niin se on napannut tuosta kuvasta ne tekstit, mitä siinä on. Ja nämä voi sitten kopipastella ottaa tästä talteen ja sillä lailla saat todella nopsasti mistä tahansa kuvasta. Eli vaikka otat sitten jonkun kirjan sivulta kuvan taikka jos on vaikka PDF-tiedosto, siitäkin voit napata sen kuvana ja laittaa tänne.